Vittu, pilli on. Otetaan nyt tähän perään uudestaan. Morjesta päivää. Seuraavaksi käydään läpi sorsapillityksen perusteet. Sorsapilli on se mitä materiaalia tahansa. On eräänlainen puhallinsoitin. Ja tämän puhallinsoittimen perustana on hengitys, johon taas kuuluu sisäänhengitys, uloshengitys ja ilmavirran säätely pillin läpi, jonka jälkeen ilmavirta kohtaa käden, joka tekee pienen sävyn tähän ääneen. Ja tästä kaikesta pitäisi syntyä mahdollisimman sorsamainen ääni. Muitta mutkitta siirrytään itse hengitykseen. Sorsapillityksessä hengitys on perusta aivan kaikelle. Hengitys on käytännössä lihastyötä ja tilan antamista ilmalle, kehoon. Ja se vaatii todella paljon aluksi treenaamista, että se alkaa kulkemaan. Koska sitä kuitenkin kannattaa harjoitella ja siitä on apua myöhemmissä tekniikoissa, mitä opiskellaan sorsapillityksessä. Ja se ajan kanssa automatisoituu. Mutta ensin se vaatii treeniä, treeniä ja treeniä. Sen sijaan, että siellä ruudun takana ajatellaan, että onpas siinä jantterilla tylsää, niin keskitytään tähän itse toimintaan, mitä mä äsken tein, eli haukotellaan. Haukottelu on ja huokailu on erittäin hyviä esimerkkejä siitä, mitä kaikessa riistanpillityksessä hengityksen pitäisi olla. Eli silloin kun me haukotellaan ja huokaillaan, niin silloin ilmavirta menee riittävän syvälle ja aktivoi keskivartalon lihaksia, eli vatsalihaksia muun muassa. Sorsapillityksessä, niin kuin kaikessa ylipäätään riistanpillityksessä, puhutaan aina, että puhalletaan pilliin. Mutta se vie heti koko hengityksen ja kaiken mahdollisimman väärille urille, koska se hengitys jää siinä vaiheessa pelkästään tälle pääkopan tasolle. Eli sorsapilliin tai mihinkään riistanpilliin ei niin sanotusti puhalleta. Eli ei näin. Tässä vaiheessa hengitys on hyvin tehoton ja sitä ei jaksa kauaa tehdä. Ja myöskin soundipillistä tulee hyvin kevyt vajavainen. Myöskään pilliin ilmanlaitto ei ole kurlausta millään tavalla. Eli ei aiheuteta kurlaamalla jännityksiä kurkun tienoille, kurkun päähän, mikä on kuitenkin erittäin tärkeässä osassa. Eli pillityksessä myöskin täytyy muistaa tietynlainen rentous, ja ettei aiheuteta lukkoja sen kulkevan ilmavirran esteeksi tähän välille. Nyt mä näytän muutaman hyvän esimerkin siitä, että millä tavoin voidaan harjoitella oikeanlaista hengitystä.